kuolin siltikin. Tuossa on kuvaa tällä hetkellä Star Citizenistä. Joo, nämä Previkka-videot itse asiassa, niin... miten tämä kamera tähän suuntaan? Täällä saattaa itse asiassa olla sellaisiakin videopätkiä, mitä mä en ole julkaisu. Okei. Okay. Kanavalta löytyy sitten. Mutta jees. Jatketaan tosiaan tätä peliä. Söde taisi niin kuin missata sen, kun musta tuli spektri. Mä en muista, missä ne oli ne. Mä yhden keeperin paikan muistan, mutta niitä oli muistaakseni. Ai niin, jo piti puhua sille yhdelle tyypille käydä. Se on niinku helposti hoidettu tuolla. Huutomerkkinä tuossa noin niinku tutkassa toi tehtävä. Commander, I wasn't expecting to see you again. Mulla on kas sauna tuossa 4:00, niin tulee pakollinen tauko tähän striimaamiseen. Ajattelin kyllä sen jälkeen jatkaa, koska tää on oikeesti suosikkipeli. Drop the act. I want to know what's going on, Shorben. I'm not sure what you're referring to. My experiments are... We're not buying it. Jaleed told us you've been after him. You spoke with Jaleed? Then you know about the data? Just tell me everything you know. You boys can go. Looks like my plans have changed. Yeah. It's not as bad as you think, Commander. Jaleed and I just got a little over our heads. Keep talking. The company we work for developed an experimental procedure for use in medical scanners. Jaleed and I saw even more potential, so we stole the plans and secretly developed a tool to scan the keepers. Can you imagine? A tool that can actually get readings from the keepers? What's so special about that? The keepers are almost impossible to scan, and you can't capture them or get samples. They just self-destruct. After centuries here, we still don't know anything about them. Don't you see? We were the first to scan them, ever. You've seen it yourself, Commander. You know we can do it. Why are you trying to kill your partner? I'm not trying to kill him. Jaleed's job was to disseminate our initial findings. But he decided to keep the data for himself. Maybe to sell it. I don't know. So you're just trying to get back what Jaleed already stole. We lost our heads. We just couldn't let an opportunity like this pass us by. Commander, if you'll just continue gathering data for me, imagine what we might learn. Yeah. You'll stand to make a bit of a profit yourself, remember? If it'll help further the scientific cause, how can I refuse? Very good. Maybe if you wouldn't mind speaking with Jaleed. The data you're gathering for me is useless if Jaleed won't help me analyze it. If I have time, I'll talk to him. Thank you. And happy scanning, Commander. Missähän ne loput oli? En kyllä tiedä. Joo, eli tääkin oli hauska, että tää on niinku räiskintäpeli. Mut sitten toisaalta niin kuin aika monet asiat tulee selvitettyä puhumalla. Ja et esimerkiksi tehtävien välissä tämän jälkeen niin kuin sitten kierretään ympäri tota noin niin kuin alusta puhumassa miesten jäsenten kanssa. Eli tämä oli niin kuin ensimmäisiä niin kuin oikeasti sosiaalisia räiskintäpelejä, tämä Mass Effect. Niin mä en ole käynyt tuolla klubilla vielä, siellähän varmaan niitä on.
kiippereitä. Tämähän on aika useampia näitä sivutehtäviä, mitä voi tehdä, ja ne on itse asiassa ihan hyviäkin. Veisaar on tämmönen yksikätinen rosvo. Yritetään saada niinku 20. Eli periaatteessa tää on niinku yksinkertainen niinku nopanheitto. Pistoon. No. Sitten kiippereitä on 2 jäljellä. Yksi on hukassa. Aivan sama. Nyt ei jaksa. Joo, eli niin kuin alastomuun kohtauksesta periaatteessa ennen tota noin niin kuin julkaisuahan ja tota noin niin oli kohu Jenkeissä Fox Newsissa, eli tässä on niin kuin äärimmäisen realistista seksiä ja kaikkea muuta tällaista. Sen lisäksi Taiwanissa tämä oli kielletty, koska tässä voi olla niin kuin valkoihoinen ihminen ja siinä voi olla sininen tyttö. Niin joo, on herättänyt kohua. I was sure he was a big player in anything going on here. Did you find anything in his office that could help me? These OSDs might have the information you're looking for. Mut niissä on ehkä niissä kohuissa ollut vähän enemmän uutisankkaa kuin oikeasti todellisuutta, koska eihän tässä näy yhtään mitään. I had to kill people for these discs. Worth more than you're offering. I didn't tell you to kill Fist, but you're right. I suppose that I did ask you to help me, so. Tää on Renegade-tyyli. Now, if you'll excuse me, I should go see what's on these discs. Oh, no, tosi. Suomi-filmi tyyliä. Niin, alright, eli. Jaleedille pitäis mennä puhumaan. Jaksen juosta. Ei jaksa juosta. Olisiko se nyt ihan oikeesti ollut iso niinku vaiva muuttaa tota noin, että jaksaa niinku siviileissä juosta, niin. Tää on kyllä 100 kertaa nopeimmat nää latausajat. Siinä se seisoo yksinäisesti. Hello again. Did you have any luck finding Shorben? I found out you've been lying to me, Jaleed. Lying? Why would I lie to you? You forgot to mention the data about the keeper. He told you? I didn't mean for any of this to happen. I was afraid Shorben would kill me to get the data, so I. Well, I was hoping you'd take care of him. I'm scanning the keepers for Shorben, but you two need to stop fighting. You're helping us? But, well, if you say so. Well, if Shorben can forgive and forget, then so can I. I appreciate the help, Commander. I better go get that data analyzed. Whoa. Okei, okay, Kryption skilli on liian. Alhainen.
Siis mä voisin ottaa Talin ryhmää. Mä ajattelin, että mun ryhmä olisi nyt lähtökohtaisesti voisi ottaa Talia. Ja sitten vaikka Garrus. In other news, Exogeni Corp is still denying reports that one of their survey teams has gone missing in the Hades Gamma Cluster. When asked why communication with the survey team was suddenly cut off last week, Liara voisi hommata sitten biotikoksi. Ja. Puhukaatte siinä, mä käyn skannaamassa tuo. Ja niin kuin aina ennenkin näissä tehtävissä, niin nyt meillä on... Ja missä se yksi on? Tää on tätä. I've got big news for you, Shepard. Captain Anderson is stepping down as commanding officer of the Normandy. The ship is yours now. She's quick and quiet, and you know the crew. Perfect ship for a Spectre. Garrus on tosi hyvä tyyppi, kyllä. This isn't right. The Normandy belongs to you. You needed your own ship. A Spectre can't answer to anyone but the Council. And it's time for me to step down. Come clean with me, Captain. You owe me that much. I was in your shoes 20 years ago, Shepard. They were considering me for the Spectres. Why didn't you ever mention this? What was I supposed to say? I could have been a Spectre, but I blew it? I failed, Commander. It's not something I'm proud of. Ask me later and I'll tell you the whole story. For now, all you need to know is, I was sent on a mission with Saren, and he made sure the Council rejected me. I had my shot. It came and went. Now you have a chance to make up for my mistakes. Saren's not gonna get away this time. Saren's gone. Don't even try to find him. But we know what he's after. The Conduit. He's got his Geth scouring the Traverse looking for clues. We had reports of Geth in the Pharos system shortly before our colony there dropped out of contact, and there have been sightings around Noveria. Find out what Saren was after on Pharos and Noveria. Maybe you can figure out where the Conduit is before he does. The Reapers are the real threat. I'm with the Council on this one, Shepard. I'm not sure they even exist. But if they do exist, the Conduit's the key to bringing them back. Stop Saren from getting the Conduit, and we stop the Reapers from returning. Okay, seuraavaksi. I'll stop him. Täysi miehistö hommataan. We have one more lead. Matriarch Benezia, the other voice in that recording. She has a daughter, a scientist who specializes in the Protheans. We don't know if she's involved, but it might be a good idea to try and find her. See what she knows. Her name's Liara, Dr. Liara Tassoni. We have reports she was exploring an archaeological dig on one of the uncharted worlds in the Artemis Tau cluster. Sounds like we should head for the Artemis Tau cluster. It's your decision, Commander. You're a Spectre now. You don't answer to us. But your actions still reflect on humanity as a whole. You make a mess, and I get stuck cleaning it up. Okay. I'll take care of Saren. You take care of the political fallout. That's exactly the answer I was looking for, Shepard. Remember, you were a human long before you were a Spectre. I have a meeting to get to. Captain Anderson can answer any questions you might have. Aha, ei muuta kuin... Tässä nyt kattelee, niin tänne tulee... Jotain, mistä se korekki tuli tuosta? Niin täällä tulee kaikkea, että niin tietoja sitten... Jos haluaa... Vähän missä peleissä oli itse asiassa ääninäytelty luettu, niin... Sitten lähdetään me matkaan ja... Stand by, shore party. Decontamination in progress. I heard what happened to Captain Anderson. Survives 100 battles and then gets taken down by backroom politics. Just watch your back, Commander. Things go bad on this mission, you're next on their chopping block. Saren's out there somewhere, and we're gonna find him. Everyone on this ship's behind you, Commander, 100%. Intercom's open. If you got anything you want to say to the crew? Now's the time. Listen up, Normandy. This is your commander speaking. We have our orders.
Find Saren before he finds the conduit, and I refuse to let anything get in the way of that mission. For too long, our species has stood apart from the others. Now it's time for us to step up and do our part for the rest of the galaxy. Time to show them what humans are made of. We all know what happened on Eden Prime. We saw the destruction. We saw the bodies. We saw what Saren did, and I plan to make him pay. Humanity needs to do this. Not just for our own sake, but for the sake of every other species in Citadel space. Saren must be stopped, and I promise you all, we will stop him. Well said, Commander. Captain will be proud. The Captain gave up everything so I could have this chance. We can't fail. Yes, ma'am. Oli se näköjään aika parakon sitten kuitenkin toi keskustelu. Nyt me tutkimme aluksen sitten. If anyone has to take over for Captain Anderson, I'm glad it's you. I'm not sure about having non-humans on our ship, though. We're all on the same team here, Presley. With all due respect, ma'am, that's what they said about Nihilus. Look how that turned out. I'm in charge here, Presley. I decide if we have non-humans on this vessel. Yes, ma'am. Understood, ma'am. Presley on siis nyt yes, ma'am. Tällä hetkellä virkaa tekevä varakapteeni. Eli hissien nopeutta on parantu. Hyvä, koska seuraavaksi joudumme menemään hissillä. Sain oman hytin itselleni. Anything you need, Commander? Just trying to get a sense of where the crew's at. Thoughts? I've wasted enough of your time for now, Commander. We'll have time for personal debriefings later. We'll talk another time, Commander. Lieutenant. Okei, näiltä en nyt tän ennen tätä tehtävää saa mitään. Tämä on ihan hyvä kaava, mitä sitten ne toisti myöhemmissä peleissä. Eli tehtävien välillä kuljetaan ympärissä, jutellaan ihmisten ja muiden olijoiden kanssa niiden henkilökohtaisista asioista ja saadaan ehkä tota noin niinku. Hey Commander, looking for some extra supplies before you head out? What have you got? Whatever you want. Armor, weapons, mods. It's not standard Alliance issue, but that's not necessarily a bad thing. Well, as long as you don't mind paying for it. Why should I pay you for my weapons and armor? My stuff doesn't come from the Alliance. I have to purchase it myself, and it's not cheap. Hell, the licenses alone have set me back more than I'd like. But no licenses, no goods. Without the goods, I'm out of a job. Let's see what you've got. You bet, Commander. Okei, tää heti sais Spectre-kiäriä, millä on ihan mielenkiintoiset hinnat. Rahaa ei ole kovinkaan paljon. Voisin myydä tietysti kaikkea. Se ihan ok toi. Ei tullut hirveesti, ei tullut rahaa. No, iso säästäminen, jos oikeesti haluaisi ostaa jotain tässä pelissä. Periaatteessa voisi mennä tekemään ton Bring Down the Sky -lisäosan, mutta se on vähän vaikea, joten
worked with the Spectre before? Well, no, but I know what they're like. Okay. The Spectre make their own rules. You're free to handle things your way. But C-Sec, you're buried by rules. The damn bureaucrats are always on your back. Being a Spectre does have its advantages. Exactly my point. If I'm trying to take down a suspect, it shouldn't matter how I do it, as long as I do it. But C-Sec wants it done their way. Protocol and procedure come first. That's why I left. So you just quit because you didn't like the way they do things? There's more to it than that. It didn't start out bad, but as I rose in ranks, I got saddled with more and more red tape. C-Sec's handling of Saren was typical. I just couldn't take it anymore. I hate leaving. I hope you made the right choice. I'd hate for you to regret it later. Well, that's sort of why I teamed up with you. It's a chance for me to get off the Citadel, see how things are done outside C-Sec. Either way, I plan to make the most of this. And without C-Sec headquarters looking over my shoulder, well, maybe I can get the job done my way for a change. As long as you do your job well, you're free to go about your business as you see fit. Thank you, Commander. Nice ship you've got, Shepard. What can I do for you? What's your story, Rex? There's no story. Go ask the Quarian if you want stories. You Krogans live for centuries. Don't tell me you haven't had a few interesting adventures. Well, there was this one time the Turians almost wiped out our entire race. That was fun. Yeah, they tried the same with us, but we fought them off. It's not the same. It seems pretty much the same to me. So your people were infected with a genetic mutation? An infection that makes only a few in a thousand children survive. Aika tiukka bioruutto. And I suppose it's destroying your entire species? I suppose it isn't all the same. I don't expect you to understand, but don't compare humanity's fate with the Krogan. Sorry, Rex. I wasn't trying to get you upset. Your ignorance doesn't upset me, Shepard. As for the Krogan, I gave up on them long ago. The genophage infected us, but it's not what's killing us. Are your people really dying? We're sure not getting any stronger. We're too spread out. None of us are interested in staying in our own system. Lots of species have left their homes and prospered. But they go to colonize new worlds. We're not settlers. We're warriors. We want to fight. Krogenit vaan palkkautuu palkkasotureiksi, niin se ei ole. Se oli kolonisointia. What can you tell me about the genophage? Ask the Salarians if you want details. They made it. All I know, it makes breeding nearly impossible. Thousands die in stillbirth, and most never get that far. Every Krogan is infected, everyone. And no one's rushing to find a cure. Why don't the Krogan try to find a cure? When was the last time you saw a Krogan scientist? You ask a Krogan. Would he rather find a cure for the genophage or fight for credits? Myöskin psykologinen juttu. It's just who we are, Shepard. I can't change that. Nobody can. So long, Rex. Shepard. Your ship's amazing, Shepard. I've never seen a drive core like this before. I can't believe you were able to fit it into a ship this small. I'm starting to understand why you humans have been so successful. I had no idea Alliance vessels were so advanced. The Normandy's a prototype, cutting-edge technology. A month ago, I was patching a makeshift fuel line into a converted tug ship in the flotilla. Now, I'm sitting on board one of the most advanced vessels in Citadel space. I have to thank you again for bringing me along. Traveling on a vessel like this is a dream come true for me. I had no idea you found ship technology so interesting. It comes with being a Quarian.
The migrant fleet is the key to the survival of my people. Ships are our most valuable resource. But we don't have anything like this. We make do with cast-offs and second-hand equipment. We just try to keep them running for as long as we can. Some of the fleet's larger vessels date all the way back to our original flight from the Gang. Vanhoja aluksia. I can't believe your fleet's still using ships that are 3 centuries old. They're constantly being repaired, modified, and refitted. They aren't pretty, but they work. Mostly. Enimmäkseen toimivia aluksia. We try to make ourselves as independent as possible on the flotilla. Grow our own food, mine, and process our own fuel. But some things we just can't make on our own. A patch to maintain the hull integrity requires raw materials we just don't have. That's why our pilgrimages are so important. I want to know more about the pilgrimage. When my people reach maturity, we leave our birth ships and seek acceptance with a new crew. It's necessary to maintain genetic diversity among the fleet. But no ship wants to accept someone who will be a burden on them. So, to prove our worth, we embark on a pilgrimage. We set out alone, leaving the flotilla and our families behind us. We only return once we have found something of value we can bring back to the fleet. This is presented as a gift to the captain of the respective ship we wish to join. If the gift is accepted, we are welcomed into the crew. Can a captain choose to reject the gift? That doesn't happen often. Most captains are eager to increase the size of their crew. It increases their own standing in our society. Even when a gift is not particularly valuable, the captain usually accepts it out of a sense of tradition. However, there is a stigma to presenting a substandard gift. It's not the best way to make a gift. Ehkä koko galaksin pelastaminen koneelta voisi olla ihan hyvä lahja. Until they find something worthwhile. Not like they just cast us out. Before we leave, we are given lessons in how to survive outside the flotilla, and given gifts to help us on our journey. We also receive implants to fight off sickness and disease. Generations of living in an isolated and highly controlled environment have left our immune systems weaker than most. By the time we leave the fleet, we are well equipped for the pilgrimage. This is a rite of passage for all Quarians. If it were dangerous, our numbers would suffer. Virtually every pilgrimage ends with a triumphant return and the ritual presentation of the gift to one of the fleet's captains. Vasta kakkospelissä selviää siis selkeästi, että niinku nämä on todellakin kolmannen luokan kansalaisia niinku Citadelin avaruudessa nämä Quarianit. See you later. Hey Commander, you know that Quarian Tally? She's been spending all her time down here asking me about our engines. I'll tell her to leave you alone. What? No, she's amazing. I wish my guys were half as smart as she is. Give her a month on board and she'll know more about our engines than I do. She's got a real knack for technology, that one. I can see why you wanted her to come along. Joo. Ei välttämättä se ollut mielessä. I figured she'd be a real asset to the team. You've got an eye for talent, Commander. I'm guessing that's not why you came down here. Fill me in on the IES stealth system. How does it work exactly? You can't hide a ship out in space. They emit too much heat and radiation. Too easy for sensors to pick them up. Unless you find a way to capture those emissions. So our stealth systems trap the energy we give off in storage sinks built into the ship itself. No emissions to give away our location. Eventually the sinks have to be vented. More than a few hours silent running and they overheat. Cook us inside our own hull. There's no way for anyone to detect us? A visual scan can still pick us up. Anyone looking out a window can see us plain as day. But you have to be pretty close to get an actual visual out in space. Most vessels rely on scanners. As long as the stealth systems are engaged, they can't see us. Not unless we accelerate to FTL speeds. Why doesn't it work with faster than light travel? Cranking up the FTL blue shifts our emissions, pushes them into frequencies too high to capture in the sinks. As soon as we make the jump, it's like setting off a flare. Sensors can pick up our location whenever we enter or exit FTL flight, but for short-range missions, our stealth systems are amazing, and we've got the only one. Carry on, Adams. Aye, aye, Commander. Tuohan on niin kuin kansainvälisellä avaruusasemallakin on valtavat niin kuin siivekkeet, että niin kuin
sitä niin kuin hukkalämpöä poistumaan, koska lämmön kertyminen on ongelma avaruudessa ihan oikeasti. Tämä ei ole niin kuin mitään ihan täysin hassua, mitä tässä näin niin kuin selitettiin. Vähän epäkäytännöllisesti tämä niin kuin näitten tota noin niin kuin Commander? What's your opinion of the last mission? Kinda wish you'd got there sooner, Commander. No offense, I appreciate the rescue. I just wish... You wish we'd been able to save the rest of your unit. Yes, ma'am. If I had been more alert, we wouldn't have been cut down by an ambush. The answer seems plain enough to me. Be more alert. Aye, aye, Commander. I'll make sure it doesn't happen. Do you have a few minutes to talk? One-on-one? I'm sorry, Commander. I need to get my duty squared away. I wouldn't mind talking more later, though. Dismissed, Chief. Ma'am? Ensimmäiselle lennolle. Hyvän näköinen. Joo, ne on uudistanut näköjään grafiikkaa. Jeskiä painaa, niin... Bring down the sky olisi tossa. Ja se oli... Joo, se oli sitten nossoksessa. Skannailla näitä planeettoja. En tiedä miten se skannaaminen on tehty, niin itse asiassa tuossa kakkosen uudelleen tuotoksessa varmaan skanneri on periaatteessa poistettu. Periaatteessa, joo. Onneksi tässä on laskeutumisraketit. Ja nyt pääsemme itse asiassa ensimmäistä kertaa ajamaan. Keskimmäiseen hiiren nappiin pistin ton tähtäämisen, niin... Tää oli ensimmäistä kertaa, kun mä pelasin, niin... Mulla oli niin huono näytönohjaan, että se ei itse asiassa suostunut näitä tekstuureja
näyttämään, niin tääkin lava-allas oli sillä ihan mustaa. Katsotaas nyt, mun täytyy... No väittää, että tätä on helpotettu, tää ajoneuvon ajamista, makon ajamista, katsotaas mitä tapahtuu. Okei. Ilmeisesti se on sitten helpompi. Ja pyrkii tonne tornin suuntaan kääntymään. Ainakin näillä asetuksilla. No, tutkinen havaitsee vihollisia. Okei, ja se yrittää... Lentää edelleenkin romua meidänpä. First Aid Interface. Tää on itse asiassa semmonen, mitä mä en muistanut ostaa. Mutta niin... Se on nimittäin äärimmäisen hyvä. Paransi tota selviämistä aika tehokkaasti. Vaikka oli huonot panssarit. Jo näitä löytyy yllättävän paljon romua. Nyt mä en kyllä tästä ohjaamisesta ole hirveän innostunut. Mä haluan näppäimistöstä ohjata niin kuin sitä suuntaa, mihin toi menee. En löytänyt asetuksia tohon, koska siis... Okei. Ei ihan ole sellainen kuin on tottunut, mutta kuitenkin. Niin joo, ja siis tässä nykyään saa saman verran kokemusta, oli ajoneuvossa vai tai ei. Vähän ehkä piifimpiä noi... Kovalla väistöliike. Vähän ehkä jykevämpiä nää. Joo. Hyvät ääniefektit siis. Parannettu selkeästi. Ja tykki tuli näyttää tuhoavan noi turretkin nopeemmin. Eli tää on vähän niinku... Tää on niinku se poliisi, mitä toi on ansainnut tää... Mass-efekti. On siellä iso. Jonkinlainen sinkosimo. Jota... Jees.
kaukana. Se on tuolla jotain. Mites täältä makosta pääsi pois? Napit. Varmaan muuten... Okei. Otetaan mukaan. Talille varmaan kans pitäis noin. Alkaa näyttää aika hyvältä. Joo, nyt sitä romua alkaa tulemaan sitten. Kunnon huordaaja. Okei, Krookanille panssari kaas. Täällä ei ollut mitään. Ehkä juurikin tohon suuntaan pitäisi mennä. Eli tässä, missä mä kävin, niin on pakko olla se nappi. Muistan, että jossain oli, mutta... Tää nyt sitten helpommin ajettava. No se ei oo ainakaan semmonen kuin mihin mä oon tottunut. Asejärjestelmät tuntuu huomattavasti. Tehokkaammilta tosi. Laavavirtoja kanssa lisätty tänne ja muuta tällaista mukavaa, että... Et ihan kunnioittavaa päivitystä tehty. Jaha. Nää toi lisää häiriköitä tänne.
Okei, aika jännästi noi singot menee tuosta maastosta läpi. Tämähän ei ollut ihan täysin pukiton siis tää julkaisu myöskään. Hitsinki 2, kyllä kiitos. Itse asiassa tykkäänkin tästä näin tuo. Panssareita on jostain syystä löytynyt vähän vähemmän kuin normaalisti. Toisaalta mä en ole päässyt pelannut tätä myöskään hirveän pitkälle. Niin siinä mielessä tosiaan niinku... Kattelen tuossa kelloa. Ehtisiköhän tän pelata tässä näin. Aika nopeasti se latas. Tuossa oli latauskohta, mutta niin kuin ei jäänyt tökittämään siihen. Singo-ammuksetkin itse asiassa näyttää nykyään erilaisilta. Ilmeisesti eivät ole lisänneet tästä mitään niin kuin semmoista puuttuvaa. Ne oli ilmeisesti leikkaushuoneen lattiankin käynyt läpi. Nyt semmoinen tästä puuttuu, mitä kukaan ei varmaan itke, eli semmoinen Pinnacle Station-niminen lisäosa, mikä oli niin kuin perustuu koulutusasemaan, missä vaan räiskitään. Ja mua ei se yhtään haittaa, se on huonoin lisäosa, koska siis se on pystytaistelu oli niin ikävää, niin no sehän oli pelkästään kombattia se Pinnacle Station, niin ei se silleen niin kuin hirveän mielenkiintoinen ollut. Et mun puolestani ne oli onnistunut korruptoimaan sen lisäosan tiedot. Masterit tosiaan, niin... Onks mulla edelleen siis? Onko mulla veteraani vaikeusaste? Mistä sen näkee? On se veteraani. Pistetään hardcorelle, koska tässä nyt ei oo tullut viime aikoina niinku vastustusta hirveesti. Ja tästä pitäs niinku edetä niinku jalkasin. Tässä oli kikka, millä niin kun tosta sai... Tästä sai läpi itse asiassa ton makon. Jos oikein yritti. Tali otettiin mukaan ihan juuri sen ansiosta, että se pystyy tekemään tämän. Ei onnistunut äsken. Thank you.
kaupungissa. Tää ihan hauska. Laavaltaasta ne kai sitten tuli. Nyt vähän pushata eteenpäin, niin ehtii ennen saunaa tosiaan niinku. Pelaamaan. Eli eka kerta, kun näitä näin stalkereita. Molemmat on maita. Se spektritaito, millä saa niin kuin herätettyä kavereita henkiin. Mä en nyt jostain syystä pystynyt hakkeroimaan noita. Okei. Okay. Tali tipahti sitten. Muistaakseni tää oli ihan kohtuullisen siis haastava tota noin niin kuin tehtävä.
Okei, eli se... Me otetaan tuo suojan takanakin vahinkoa. Joo, hitboxien kanssa on jotain hassua menossa, mutta niin, niin... Hitsinkki on. Tää on juurikin tätä näin, kun ei oo biotikkoa mukana, niin... Ostan Unity. Suoja. Se on itse asiassa ihan hyvä, että se on tommonen tähtäin niinku avautuu, niin... Auki. Kuolin siltikin. Joo. Heti kun pisti tonne hardcorelle, niin joo. Ehkä mun pitäis kannattaa käyttää kaikki pisteet tässä vaiheessa, niin... Tää tarvittiin, joo. Tää sais nopeemmin tulla. Sitten niin kun... Täällä sais olla shield boosti parempi. Shield boosti ja... Stalkerit ensiksi pois, eiköhän se niin ollut. Okei. Näköjään mä oon tossa noin niin kuin sabotagena etäisyydellä jotkin verran. Okei, missä se stalkeri on? Tuon ei kannattais tankata hirveesti ton karruksen kuitenkaan niinku. Se on terä...
Oh. Okay. Okei, siellä on vielä snipu tuolla tornissa. Se saisi lähteä kyllä pois vielä. Tasokin tuli. Mennään suojaa vähän. Ilmeisesti tuota hackingia on vähän nerfattu, ettei nyt tapahdu ihan täysin naurettavia juttuja. Mutta tää on yksi syy, minkä takia se biootikko kannattaa ottaa mukaan, koska se on vaan niin... Ja tali on... Takaisin maissa noin. Kemikaalirauntia tulee ihan hyvin. Oikein hyvä juttu. Kemikaaliraunt kakkonen. Kakkonen tässäkin. Ehkä tääkin olisi parempi Chemical Roundsilla. Joo, mä tiedän. Tässä ei ole hirveen montaa hyvää yksinkertaista niin kuin taktiikkaa, mutta... Sitten... Vähän parempi snipu. Nää kaverit ammuskelee sen verran harvakseltaan, että silloin kun ne saa sen laukauksen lähtemään, niin et niille ei välttämättä kannata antaa mitään semmoista asetta, millä on törkeen kokoinen tulivoima. Mutta ettei joo, hardcore näyttäisi olevan niinku semmonen... Vaikeusaste, millä mä tykkään pelata, että oli vähän ehkä sillain liian helppo alussa. Etenkin jos on sattuu niinku... olemaan niinku ennenkin pelannut. Tää medikeilijä käytettyä sitten. Ja mulla lähtee tossa vasta first aidin liikkeelle. Okei, toi on ehkä se. Mikä tuolla kannattaisi olla? Aha. Halusit sitten lisää vielä.
oli hakkeroitu. Joo, nää robotit oli ärsyttävämpiä. Koska siis niinkun... droneja, missä on sinko, niin, ja niitä on paljon, niin jossain tehtävässä on tosi, tosi ärsyttäviä. To you. Listen, this thing I'm in is a Prothean security device. I cannot move, so I need you to get me out of it, all right? Your mother is working with Saren. Whose side are you on? What? I am not on anybody's side. I may be Benezia's daughter, but I'm nothing like her. I have not spoken to her in years. Please, just get me out of here. How did you end up in there? I was exploring the ruins when the Geth showed up, so I hid in here. Can you believe that? Geth, beyond the veil! I activated the tower's defenses. I knew the barrier curtains would keep them out. When I turned it on, I must have hit something I wasn't supposed to. I was trapped in here. You must get me out, please! We'll find some way to help you. There is a control in here that should deactivate this thing. You'll have to find some way past the barrier curtain. That's the tricky part. The defenses cannot be shut off from the outside. I don't know how you'll get in here. Be careful. There is a Krogan with the Geth. They have been trying different ways to get past the barrier. All right. Uh-huh. Pauksen sinkosimoja taas. Aha, toi hakkeroi toi talisen viimeinkin. Se on tietysti aika hauskaa, kun kääntyy omiaan vastaan hetkeksi aikaa. Haikari caliber barrelin voisi periaatteessa pistää kanssa tarkkuuskivääriin. Just. Tämä oli ihan hyvä, hyvä pistoolikin kaiken lisäksi. Muistaakseni kohan mä ton koodin. Alas vasen, ylös, alas vasen, oikee, ylös, alas, alas vasen, oikee, ylös. Alas vasen oikee, alas, alas, vasen oikee, ylös. Alas vasen oikee. Noin. Tuhosimme taas jotain täysin korvaamatonta. Mili- 50 000 vuotta vanha Ming-vaasi. Se kyllä näytä yhtään vaasilta, mutta... Häh. Täytyy tässä lopetella itse asiassa, nyt on, on saunavuoroni.
tästä jatkuu sitten. Mutta tällaiset pelit tällä kertaa. Jatkan todennäköisesti striimaamista tänään vähän myöhemminkin. Tosiaan ja palataan sitten niin kuin asiaan. Eli tämä tällä kertaa täältä.